ilosanoma Markuksen mukaan. Ensimmäinen luku. Jeesuksen Kristuksen, Jumalan pojan, ilosanoman alku, niin kuin profeetoissa on kirjoitettuna. Katso, minä lähetän sanansaattajenne edelläsi. Hän valmistaa tiesi ja on huutavan ääni autiomaassa. Valmistakaa Herran tie, tehkää hänen polkunsa suoriksi. Johannes tuli ja kastoi autiomaassa ja saarnasi mielenmuutoksen kastetta syntien anteeksi saamiseksi. Koko Juudean maa ja jerusalemilaiset valsivat hänen luokseen ja hän kastoi kaikki Jordanin virrassa, kun he tunnustivat syntinsä. Johannes oli pukeutunut kamlikarva pukuun ja hänen vyötäröllään oli nahkavyö ja hän söi heinäsirkkoja ja metsähunajaa. Hän saarnasi sanoen, Minun jälkeeni tulee minua voimallisempi, jonka kengän nauhaa en ole arvollinen kumartuneena päästämään. Minä olen kastanut teidät vedessä, mutta hän on kastava teidät pyhässä hengessä. Tapahtui niinä päivinä, että Jeesus tuli Galilean Nasartista ja Johannes kastoi hänet Jordanissa. Heti vedestä noustessaan hän näki taivasten aukeavan ja hengen niin kuin kyyhkysen laskeutuvan hänen päälleen. Ja taivaista tuli ääni, sinä olet minun rakas poikani, johon olen mielistynyt. Niin henki heti ajoi hänet autiomaahan. Hän oli siellä autiomaassa neljäkymmentä päivää saatanan kiusattavana, ja hän oli petojen seassa, mutta enkelit palvelivat häntä. Mutta sen jälkeen, kun Johannes oli pantu vankilaan, Jeesus meni Galileaan ja sarnasi Jumalan ilo sanomaa ja sanoi, Aika on täyttynyt ja Jumalan valtakunta on tullut lähelle. Muuttakaa mielenne ja uskokaa ilo sanoma. Kävellessään Galilean järven rantaa, hän näki Simon ja Andrean, hänen väliensä heittävän verkkoa järveen, sillä he olivat kalastajia. Ja Jeesus sanoi heille: Seuratkaa minua, niin teen teistä ihmisten kalastajia. Heti he jättivät verkkonsa ja seurasivat häntä. Käytyä siitä vähän matkaa, hän näki Jaakobin, Sepedeuksen pojan, ja Johanneksen, hänen veljensä, heidätkin veneessä laittamassa verkkoja kuntoon. Heti hän kutsui heidät, ja he seurasivat häntä, jättäen isänsä Sepedeuksen palkkalaisineen veneeseen. Niin he tulivat Kapernaumiin. Hän meni heti sapattina synäkookaan ja opetti. He olivat hämmästyksissään hänen opetuksestaan, sillä hän opetti heitä niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin kirjan oppineet. Heidän synäkookassaan oli mies, jossa oli saastainen henki. Se huusi sanoen, Miksi meihin puutut, Jeesus Nasaretilainen, tulitko meitä tuhoamaan? Tunnen sinut, kuka olet, Jumalan pyhä. Niin Jeesus nuhteli sitä sanoen, vaikene ja lähde hänestä. Kouraisten häntä ja kovalla äänellä huutaen saastainen henki lähti hänestä. Kaikki hämmästyivät niin, että kyselivät toisiltaan sanoen, mitä tämä on, mikä uusi oppi tämä on, sillä hän käskee vallalla saastaisia henkiäkin ja ne tottelevat häntä. Niin maine hänestä levisi heti koko Kalilaan ympäristöön. Tultua synäkookasta, he kohta menivät Jaakobin ja Johanneksen kanssa Simonin ja Andrean taloon. Mutta Simonin anoppi makasi kuumeessa ja heti he puhuivat hänestä Jeesukselle. Asuttuaan hänen luokseen, hän nosti hänet ylös tarttuen häntä käteen. Heti kuume lähti hänestä ja hän palveli heitä. Mutta illan tultua, kun aurinko laski, he toivat hänen luokseen kaikki sairaat ja riivatut, ja koko kaupunki oli kokoontunut oven eteen. Niin hän paransi useita, jotka sairastivat moninaisia tauteja ja monta riivaajaa. Hän ajoi ulos, eikä sallinut riivaajain puhua, koska ne tunsivat hänet. Noustua varhain, kun vielä oli aivan pimeä, hän lähti ulos ja meni aution paikkaan ja rukoili siellä. Mutta Simon ja ne, jotka olivat hänen kanssaan, riensivät hänen jälkeensä. Löydettyään hänet he sanoivat hänelle: Kaikki etsivät sinua! Hän sanoi heille: Menkää me muualle lähi kyliin, ne sielläkin, sillä sitä varten olen tullut. Ja hän meni ja saarnasi heidän synagogissaan koko Galileassa ja ajoi ulos riivaajat. Hänen luokseen tuli pitallinen mies, rukoili häntä, polvistui ja sanoi hänelle, Jos tahdot, voit puhdistaa minut. Niin Jeesus sääli valtaamana ojensi kätensä, kosketti häntä ja sanoi hänelle, Minä tahdon, puhdistu. Heti pitali lähti hänestä ja hän puhdistui. Puhuteltuaan häntä ankarasti, hän heti lähetti hänet menemään ja sanoi hänelle: Katso, et et kenellekään kerro tästä mitään, vaan mene, näytä itsesi papille ja uhraa puhdistumisestasi, mitä Mooses on säätänyt todistukseksi heille. Mutta mentyään tämä alkoi laajalti kertoa ja levittää tietoa asiasta niin, ettei Jeesus voinut enää julkisesti mennä kaupunkiin vaan oleskeli niiden ulkopuolella, autioissa paikoissa. Mutta kaikki alta tultiin hänen luokseen. Toinen luku. Muutamien päivien kuluttua hän jälleen meni Kapernaumiin ja saatiin tietää, että hän on kotona. Kokoontui monia niin, että ei ollut sijaa enää ovenkaan erissä, ja hän puhui heille sanaa. Niin he tulivat hänen luokseen tuoden halvautunutta neljän miehen kantamana. Kun he eivät kansanjoukon vuoksi pääseet hänen lähelleen, he purkivat kattoa siitä, missä hän oli, ja kaivettuaan aukon laskivat alas vuoteen, jossa halvautunut makasi. Nähdessään heidän uskonsa, Jeesus sanoi halvautuneelle, Oikani, syntisi ovat anteeksi annetut. Mutta siellä oli istumassa joitakin kirjan oppineita, ja he ajattelivat mielessään, kuinka tämä näihin rienaa. Kuka voi antaa syntejä anteeksi paitsi yksi, Jumala? Kun Jeesus heti hengessään tunsi, että he näin itsekseen ajattelivat, hän sanoi heille, Miksi ajattelette tätä mielessänne? Kumpi on helpompaa sanoa halvautuneelle, synnit ovat sinulle anteeksi annetut, vai sanoa, Nouse, ota vuoteesi ja käy. Mutta tietääksenne, että ihmisen pojalla on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi, hän sanoi halvautuneelle, minä sanon sinulle, nouse, ota vuoteesi ja mene kotiisi. Niin tämä heti nousi ja otettua vuoteensa meni ulos kaikkien nähden. Niin, että kaikki hämmästyivät ja ylistivät Jumalaa sanoen, emme ole koskaan nähneet tällaista. Jälleen hän lähti pois pitkin järven rantaa, ja kaikki kansa tuli hänen luokseen, ja hän opetti heitä. Eteenpäin kulkiessaan hän näki Leevin, Alfeuksen pojan, istumassa tulliasemalla, ja sanoi hänelle, Seuraa minua! Niin tämä nousi ja seurasi häntä. Ja tapahtui, että kun hän aterioi hänen kotonaan, niin myös monta veronkantajaa ja syntistä aterioi Jeesuksen ja hänen opetuslastensa kanssa, sillä heitä oli paljon, ja he seurasivat häntä. Nähdessään hänen syövän veronkantajia ja syntisten kanssa, kerianoppineet ja varhiseukset sanoivat hänen opetuslapsilleen: Miksi hän syö veronkantajia ja syntisten kanssa? Sen kuultua Jeesus sanoi heille: eivät terveet tarvitse parantajaa, vaan sairaat. En ole tullut kutsumaan vannuskaita, vaan syntisiä. Johanneksen ja fariseusten opetuslapset paastosivat, niin tultiin ja sanottiin hänelle, Miksi Johanneksen ja fariseusten opetuslapset paastoavat, mutta sinun opetuslapsesi eivät paastoa? Jeesus sanoi heille, Eivät kai häävieraat voi paastota silloin, kun ylkä on heidän kanssaan. Niin kauan kuin ylkä on heidän kanssaan, he eivät voi paastota, mutta päivät tulevat, jolloin ylkäytetään heiltä pois, ja silloin, niinä päivinä, he paastoavat. Ei kukaan ompele vanumattomasta kankaasta paikkaa vanhaa vaatteeseen. Muuten se uusi täytetilkku repii vanhaa vaatetta, ja reikä tulee pahemmaksi. Eikä kukaan laske uutta viiniä vanhoihin nahkaleileihin. Muuten viini pakahuttaa leilit, ja viini vuotaa pois, ja leilit turmeltuvat. Vaan uusi viini on laskettava uusiin leileihin. Tapahtui, että hän sapattina kulki viljavainijoiden halki ja hänen opetuslapsensa alkoivat tehdä tietä katkoen tähkäpäitä. Niin fariseukset sanoivat hänelle, katso, miksi he tekevät sapattina sitä, mikä ei ole luvallista. Hän sanoi heille, oletteko koskaan lukeneet, mitä Daavid teki, kun hän oli puutteessa ja Nälissään, hän ja hänen seuralaisensa. Hän kun meni Jumalan huoneeseen yli pappi Apietarin aikana ja söi näkyleivät, joita muiden ei ollut lupa pyörä kuin pappien, ja antoi myös niille, jotka olivat hänen kanssaan. Ja hän sanoi heille, sapatti on asetettu ihmistä varten, eikä ihminen sapattia varten. Niin ihmisen poika on siis sapatinkin herra. Kolmas Luku. Hän meni taas synäkookaan, ja siellä oli mies, jonka käsi oli kuivettunut. He pitivät häntä silmällä, parantaisiko hän hänet sapattina, jotta voisivat syyttää häntä. Niin hän sanoi miehelle, jonka käsi oli kuivettunut. Nouse keskelle. Heille hän sanoi, onko lupa sapattina tehdä hyvää vai tehdä pahaa? Pelastaa henki vai tappaa? Mutta he olivat vaiti. Katsellen ympärilleen heihin vihassa, murheissaan heidän sydämensä paatumuksesta, hän sanoi miehelle, ojenna kätesi. Hän ojensi ja hänen kätensä tuli jälleen terveeksi. Ulos tultuaan fariseukset heti neuvottelivat herodilaisten kanssa häntä vastaan. Miten hänet surmaisivat? Niin Jeesus vetäytyi opetuslapsineen järven rannalle ja häntä seurasi paljon kansaa, Kalileasta ja Juudeasta ja Jerusalemista ja Idumeasta ja Jordanin tuolta puolen. Myös Tyyron ja Siidonin ympäristöläisiä tuli hänen luokseen suuri joukko, kuultuaan, kuinka suuria hän teki. Silloin hän sanoi opetuslapsilleen, että hänellä olisi varattava vene väentungoksen vuoksi, jotta eivät he ahdistaisi häntä. Hän paransi näet monia niin, että kaikki, joilla oli vaivoja, tunkeutuivat hänen luokseen koskettaakseen häntä. Ja kun saastaiset henget näkivät hänet, ne heittäytyivät maahan hänen eteensä ja huusivat sanoen, Sinä olet Jumalan poika! Mutta hän kielsi ankarasti niitä tekemästä häntä tunnetuksi. Sitten hän nousi vuorelle ja kutsui luokseen ketkä itse tahtoi, ja he menivät hänen luokseen niin hän asetti 12, jotta he olisivat hänen kanssaan ja hän lähettäisi heidät saarnaamaan. Ja heillä oli oleva valta ajaa ulos riivaajia. Nämä 12 hän asetti. Pietarin, tämän men. hän antoi Simonille, ja Jaakobin, Sepedeuksen pojan, ja Johanneksen, Jaakobin veljen. Ja heille hän antoi lisänimen Puanerkees, se on Ukkosen Jylinän pojat, ja Andreaan ja Hippoksen ja Bartolomeuksen ja Matteuksen, ja Tuomaan ja Jaakobin, Alfeuksen pojan, ja Taddeuksen ja Simon Kiivailijan, ja Juudas Iskariotin, joka myös hänet kavalsi. Niin he menivät erääseen taloon, ja jälleen kokoontui kansaa niin, etteivät he voineet syödäkään. Kuultuaan tämän, hänen omaisensa menivät ottamaan häntä huostaansa, sillä he sanoivat, hän on järjiltään. Ja kirjanoppineet, jotka olivat tulleet alas Jerusalemista, sanoivat, hänessä on Pelsepul. riivajan päämiehen avulla hän ajaa ulos riivaajia. Kutsuttuaan heidät luokseen, hän puhui heille vertauksilla. Kuinka saatana voi ajaa ulos saatanan? Jos valtakunta riitautuu itsensä kanssa, se valtakunta ei voi pysyä pystyssä. Jos talo riitautuu itsensä kanssa, se talo ei voi pysyä pystyssä. Ja jos saatana nousee itseään vastaan ja riitautuu itsensä kanssa, ei hän voi pysyä pystyssä, vaan hänen loppuunsa on tullut. Kukaan ei voi tunkeutua vahvan taloon ja ryöstää hänen tavaraansa, ellei ensin sido sitä vahvaa, ja sitten hän ryöstää hänen talonsa. Totisesti sanon teille, että kaikki synnit annetaan ihmisten lapsille anteeksi, Rienaamisetkin, kuinka paljon rienannevatkin. Mutta joka rienaa pyhää henkeä, se ei ikinä saa anteeksi, vaan on vikapää iäiseen tuomioon. Sillä he sanoivat, hänessä on saastainen henki. Niin hänen veljensä ja äitinsä tulivat ja ulkona seisten lähettivät hänen luokseen häntä kutsumaan. Hänen ympärillään istui kansanjoukko ja he sanoivat hänelle, katso, Äitisi ja veljesi ulkona etsivät sinua. Hän vastasi heille sanoen: Kuka on äitini tai ketkä veljeni? Ja katsellen ympäri niihin, jotka istuivat hänen ympärillään, hän sanoi: Katso, äitini ja veljeni, sillä joka tekee Jumalan tahdon, hän on veljeni ja sisaren ja äitini.